No, se on Savelan Rauli. Siitä viime kerrasta onkin jo vähän aikaa ja tämän perään on melko paljon kyseltykin, mutta niin parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Ja saman tien lähdetään itse asiaan. Eli se vähän aikaa sitten tuli tuolta Innovan perustaja Vanhaparralta Dave Dunipaselta semmonen video, missä hän puhuu, että kuinka ranne on semmoisen ruoskan pää. Ja minun mielestä se on hirveän hyvä video. Ja siinä ehkä ainoa ongelma, että sitä ei oikein sen kummemmin avattu tätä konseptia, niin minä aion tällä videolla sitten yrittää vähän avata, että mitä sillä tarkoitetaan sillä ruoskan päällä. Eli ei muuta kuin siirrytään itse videoon. Joo, eli piiskasta puhutaan, toisin sanoen siis ranteesta. Tää on erityisen hyvä video varsinkin niille, joilla on 40 erilaista asiaa, mitä tehdään heitossa ennen kuin heitetään. Että pitää muistaa laittaa tuohon ja pitää osoittaa kädellä tuonne. Ja nyt kun mä menen ja heitän, niin mä käännyn ympäri ja sitten mä käännyn näin. Ja se on mahdotonta, jos yritetään olla tommonen pikkutarkka. Me jotakuinkin siis pystytään tekemään yksi asia. Ja tämän takia mä tykkään tästä edellä mainitun Vanhanparran videosta, koska jos se laittaa sen keskittymisen sinne oikeaan asiaan, eli mitä me yritetään tehdä. Niin kuin nämä mun aikaisemmat videot on ollut pääasiassa, että miten paino siirtyy ja yritetään saada vartaloa mukaan siihen heittoon. Mutta niin mitä me oikeastaan siis yritetään tehdä on, että me saadaan heilahtamaan tämä ranne auki. Ja siinä on semmoinen tärkeä huomioitavaa ehkä on se, että tarkoitus ei ole siis aktiivisesti napauttaa rannetta auki. Eli se olisi vähän kuin, että tehtäisiin 2 liikettä, että aluksi tuodaan voimaa ja sitten napautetaan ranne auki. Niin näin se ei se ketju toimi, vaan meidän pitää hyvin pehmein rantein saada tuo ranne aukeamaan. Ja se toimii vähän niin kuin irrotusmekanismina sille heitolle. Ja minkä takia se on hirveän hyvä asia, että jos otatte vaikka nyt kotona kiekon käteen ja eikä ole oikein väliä, että minkälaisen, onko se sitten power grippiä tai fan grippiä, mitä nyt otattekaan. Otatte sen kiekon käteen, jaha, joku kaveri kävi tuossa. Niin, otatte jonkun kiekon käteen ja heiluttelette vaan näin, että tunnette se, että ranne liikkuu. Ja sitten vaan heilautatte kättä. Ja teidän pitäisi tuntea siellä semmonen pieni ponnahus, kun ne jänteet ottaa vähän siellä vastaan. Heiton aikana tietysti me annetaan sen vaan mennä tuonne sen käyn. Että meillä on kuitenkin hyvin selkeä kuva siitä irrotuskohdasta. Täysin samalla lailla kuin että jos mä heittäisin palloa, niin en mä vaan pidä kiinni siitä pallosta ja heilauta kättä tuonne päin. Vaan mulla on hyvin selkeä kuva, että kun mä heilautan kättä, niin täällä mun ranne heilahtaa ja se lähettää sen pallon tuohon suuntaan. Että jos mä vaan puristan kovaa pallosta ja heilautan kättä, niin sehän menee suoraan maahan. Niin sama se on vähän kiekon kanssa, että jos mä puristan kiekkoa vaan kovaa ja heilautan käyn tuonne, niin se lähtee ihan jonnekin tuonne täysin väärään suuntaan. Toisin kuin että mä tässä voin vähän tunnustella sitä, että jep, ranne heiluu. Tuossa se tuntuisi, että se aukeaa. Että se on niin kuin se sama heittomekanismi, mikä tuossa, kun heitettäisiin palloa. Ja sitten mä vaan keskityn siihen, että mä annan itseäni käskien, että heilauta rannetta tuohon suuntaan. Ja sitten kiekko lentää. Siis toki mä oon harjoitellut tätä paljon, että ei se nyt kaikille varmaan ihan automaattisesti tule. Mutta tämä on hirveän hyvä asia, mihin keskittyä. Lisää yleisöä. Ei mitään. Heitetään toinen. Joo, eli loppuun nyt vielä semmonen, ehkä jos jotain vaikeuksia tulee, niin monen mä oon nähnyt tekevän näin. Eli siis silloin kun heilautetaan tää ranne auki, niin päästetään vaan jostain syystä nämä muut sormet pois sieltä kiekosta. Se varmaan johtuu, että yritetään ottaa jotain uskomatonta nipistysotetta.
Mutta te haluatte, että se kuitenkin pysyy siinä kädessä hetkellisesti, kun se ranne aukeaa. Ja senkin verran, että jos tämä nyt on vaan teillä mielessä, että heilautetaan ranne auki, niin mä en henkilökohtaisesti edes varsinkin jos ei nyt oikein ole pakko saada täydellistä formia, niin keskittyisi juuri mihinkään muuhun. Että jos te teette sen nyt takaperin, minä en tätä suosittele, mutta saa sen täältäkin heilautettua auki. Se ei ehkä ole kaikista optimaalisin tapa heittää, mutta näin mä en lähtisi heilauttamaan mun rannetta auki, eli missä yritetään kovasti vetää, koska eihän se ranne heilaha tässä sinne haluttuun suuntaan. Tuonnehan mä se haluan, niin minusta se on kaikista helpoin, kun pysytään tässä jalkojen välissä. Tuonne ranne auki. Se ei oikeastaan siis eroa hirveästi siitä, että heitä pallo tuonne, ranne retkahtaa ja pallo lähtee sinne. Heitetään pallo tästä, ranne retkahtaa ja pallo lähtee tuonne. Mut hei, tässä oli onko tää nyt video numero 5 ja ehkä tässä kesän aikana saadaan video numero 6. Ehkä. Mutta ainakin talvella tehdään taas videoita. No niin, ei muuta kuin morjes.